No niin, siellä sitä ollaan. Terve, terve. Tänään meillä on vain yksi leffa tapetilla, vai pitäisikö sanoa kolme leffaa? Kyseessä on tietenkin luokkisleffat, eli luokkakokouselokuvat, jotka ovat vetäneet leffateatterit täyteen ihmisiä. Tällä hetkellä on tekeillä luokkakokous kolme elokuvaa, jonka ohjaa Reni Harlin. Tässä ohjelmassa käymme katsomassa, millaista oli elokuvan tekeminen Rennin johdolla. Saan haastatella leffan tekijöitä ja käydä kahdella eri kuvauspaikalla. Aloitetaan vuodesta 2015, jolloin ilmestyy ensimmäinen luokkakokouselokuva. Eli pengotaan filminurkka-arkistoja ja katsotaan, millainen fiilis oli 2015 vuonna. Miten vanhalta mä susta näytän? Siis, jos nyt näkisit mut ekaa kertaa. No 40. Ensimmäinen luokkakokouselokuva on Taneli Mustosen ohjaama ja käsikirjoittama komedialeffa, jonka pääosissa on tutut kaverit, eli Sami Hedberg, Aku Hirviniemi ja Jaajo Linnonmaa. Elokuva perustuu tanskalaiseen Klassefesten elokuvaan vuodelta 2011. Negatiivisista, tai sanoisinko huonoista arvostelusta huolimatta, leffa sai yli 500 000 katsoja ja se valittiin yleisen suosikkielokuvaksi vuoden 2016 Jussi Gaalassa. Katsotaan tähän väliin tunnelmia vuodelta 2015. Siinä on semmoinen hauska syntytarina, että elokuvan tuottajat Jesse Frykman ja Oskari Huttu niin otti muhun yhteyttä, kun mä viimeistelin ekaa leffaa Ella ja kavereita vuonna 2012. Ja ne käytiin keskustelua, että minkälaista elokuvaa voitaisiin yhdessä tehdä. Kun näin käsikirjoituksen, sitä alettiin, että tämä pohjautuu tähän tanskalaiseen elokuvaan, jonka pohjalta on tehty uusi käsis, niin sehän oli hienointa, koska sitten lähdettiin muokkaamaan yhdessä sitä käsikirjoitusta. Te ette muista mua. Tekin osa sitten vaan ala-asteella. Tämä oli kaikki aikojen reissu. Heti seuraavana vuonna, eli 2016 lopulla, saimme nähdä uuden luokkakokous 2 Polttarit-leffan, jossa samat tekijät jatkoivat pesteissään, eli Mustonen ja kumppanit. Katsotaan tähän vielä tunnelmia vuodelta 2016. Meidän Tuomas naimisiin. Kuka olisi uskonut? Yllätys! Tuomaksen polttarit olis niin kuin nyt. Me tuodaan se kyllä ajoissa takaisin. Minä lupaan. Totaalisen erilainen mun mielestä rakenne verrattuna ykköselokuvaan johtuen siitä, että silloin kun me ykkösleffaa tehtiin, niin minä, ohjaaja Taneli Mustonen, Sami ja Aku tutustuttiin toisiimme ja me vietettiin useita tuntia käsikirjoituksen kanssa keksien sinne hassun hauskoja kohtauksia. Käydään tässä välissä kuvauspaikalla Hämeenlinnassa. Komedia-elokuvassahan ja komediasarjoissa niin hirveän harvoin nämä henkilöt eivät opi omista virheistä ja tekemisistään, niin sen takia ovat niin rakastettavia, koska ajautuvat aina hölmöihin tilanteisiin, niin kuin nyt tässäkin elokuvassa. Vielä viimeinen kysymys, onko leffassa paljon räjähdyksiä? Jotain siellä saattaa olla. Mä en halua paljastaa mitään, mutta me kaikki me on juonittu, että et katsotaan mitä tapahtuu. Nyt päästään sitten itse asiaan ja hypätään luokkakokous 3 maailmaan, jossa päähenkilöt ovat samoja, mutta ohjaaja on vaihtunut Reni Harliniksi. Leffasarja on ollut todella suosittu, sillä 2 aiempaa leffaa ovat keränneet teattereihin yli 800 000 katsojaa. Luokkakokous 3 on Solar Filmsin tuotantoa ja sen levittää Nordics Film. Elokuva perustuu edeltäjiensä lailla tanskalaiseen Klassefesten elokuvasarjaan. Sen tuottavat Markus Selin ja Jukka Helle. Luokkakokous 3 on Markus Selinin ja Reni Harlinin ensimmäinen yhteistyö sitten jäätävä polte kulttielokuvan. Reni Harlin on ohjannut 22 elokuvaa Hollywoodissa, Kiinassa ja ympäri maailman. Rennin aikaisempi nimi oli Renni Lauri Maurits Harjola. Rennystä voisi tehdä oman ohjelman, sillä niin tapahtumarikasta hänen elämänsä on ollut.
keskitytään nyt kuitenkin Luokkakokous 3 leffaan, joten pidemmittä löpinöittä mennään Helsinkiin Viikkiin ja Katajanokalle Allas Siipuuliin katsomaan, mitä kuvauspaikoilla oikein tapahtuu. Käsittääkseni mulla on sama rooli kuin aikaisemmin, että joo, kyllä, mä esitän tätä samaa Niklasta. Se on pitänyt viiksiä kasvatella taas roolia varten ja näin poispäin. Mut herkullista palata tähän samaan tuttuun rooliin. No mitä Reni tuo lisäarvoa tähän leffaan? Mulla on itsellä kahti aikaisempaa verrattuna. No paljonkin siis sillä tavalla, että nyt jos aikaisemmissa elokuvissa on ollut Renille aina tuolla Hollywoodissa ja Kiinassa viittauksia Suomeen, niin nythän meillä on tässä Luokkakokous kolmosessa viittauksia Hollywoodiin ja Kiinaan, että sen enempää sitä asiaa avaamatta. Mutta mä sanoisin, että tähän tulee nyt ehkä enemmän actionia ja tuleekin ja fyysisesti aika vaativia kohtauksia, vaikka tehdäänkin tämmöistä niin kuin koko kansan komediaa. Ja Renin kanssa on ollut mahtava tehdä. Me on niin kuin improttu yhdessä porukalla vielä täällä kuvauksissakin, että joka kohtaukseen niin käydään läpi ja katsotaan, että saataisiko vielä puristettua hauskuutta lisää irti. Hän on avoin improvisaatiolle ja ihan mahtavaa tämmöistä niin kuin yhteen hiileen puhaltamista ja yhdessä tekemistä. Mitä mä oon käsittänyt ja jotain nähnyt näistä, niin kuvat on ainakin niin kuin ihan, tulee erittäin niin kuin hyvän näköinen elokuva. Tämä on mulle ollut semmoisen itseni uudelleen löytämisen aikaa ja tämän käsikirjoituksen teossa ton Mari Peränkosken kanssa, niin vaikka etänä tehtiin, niin kuitenkin se oli mahtava prosessi. Tämä koko kevät meni niin kuin siivillä, vaikka mä istuinkin neljän seinän sisällä enimmäkseen. Ja nyt sitten tää Suomessa on niin upeasti tämä virustilannekin hoidettu, että me tosiaan voidaan kaikki olla täällä nyt kuvaamassa ja tehdä haastatteluja ja olla yhdessä, niin se on niin kuin testamentti sille suomalaiselle talonpoikaisjärjelle, millä kaikki asiat niin kuin vaan yleensä hoituu. Niin kun katsotaan nyt oikeasti tällä hetkellä, jos luetaan uutiset, mitä tapahtuu Amerikassa ja myös Kiinassa, niin kyllä Suomi on niin kuin upea edelläkävijä tässä. Ja sitten vielä tämä kesä ja ihanat ilmat, niin ei tässä voi muuta ihminen pyytää kuin että, tai sanoa kuin että kiitos. Kerro vähän, mistä se sai alkunsa se, että Reni tuli ohjaamaan tätä elokuvaa. Tietysti Markukselle ja Renillä, eli Markus Selin, leffan toinen tuottaja, niin niillähän on pitkä historia Renin kanssa ihan 35-40 vuoden takaa. Ja viime kesänä Reni oli Suomessa ja sitten mietittiin vaan siinä niin kuin muissa ympyröissä, että kukahan ohjaisi seuraavan luokkiksen. Ja Markus heitti Renille idean, että mitäs jos sä ohjaat tän? Sulla on kuitenkin kokemusta tästä ohjaushommasta ja komediasta, niin Renny tarttui tilaisuuteen saman tien ja siitä on syntynyt ihan valtavan hyvä yhteistyö. Meillä on mun mielestä tässä ollut aika niin kuin heti ekasta kuvauspäivästä niin tullut semmoinen hyvä niin kuin rento ilmapiiri ja paljon ammattilaisia ympärillä ja hienoa päästä totta kai Rennin kanssa tekemään ja tämä niin kuin käsikirjoituksesta jo tässä on luokkakokouselokuvan elementtejä isosti läsnä mutta aika paljon semmoinen niin kuin vauhdikasta menoa sanottaisiin, että siirrytään niin kuin kohtauksia hyvän niin kuin aika niin kuin mitä mä sanoisin kauniita miljöitäkin tässä niin kuin ja makeita kuvia niin tää on hyvä semmoinen hyvä seikkailutarina kyllä taas mitä pojat tässä alkaa järjestämään, että oliko helppo löytää rahoitusta tälle? No joo, tämä meni elokuvasäätiössä tämän 50-50-tukijärjestelmän kautta, joka on näille yleisöleffoille tarkoitettu. Ja ensimmäiset kaksi leffaa on saanut yhteensä yli 800 000 katsojaa. Niin siellä uskottiin, että tälläkin on potentiaalia, niin se oli kohtuu helppoa. No miten tämä on lähtenyt tämä projekti alkuun? Nyt tämän käsittääkseni ensimmäisiä kuvauspäiviä tehdään. Joo, tietysti meillä on nyt erikoistilanne tämän koronapandemian kautta, että me ollaan jouduttu vähän siirtämään aloitusta ja tekemään erikoisjärjestelyä näihin kuvauksiin, mutta niin kuin periaatteessa tämä toimii ihan suht normaalisti, että
sisäkuvauspaikoilla vähän näkyy sitten tämä epidemian varautuminen, että meillä on maskipakko siellä työryhmällä ja hyvin tiukka hygieniakoodisto ja meillä on henkilö, joka erikseen vahtii sitä hygieniatasoa. Mutta siis kuvaukset sujuu loistavasti ja materiaalia on tosi hyvää. No, tuossa nähtiin yksi kuvaus, kun Reni ohjasi, niin oli semmoinen rento fiilis, varmaan ollut koko aika. Joo, tämä on ihan siis super, super hyvä tuotanto, valtavan hyvä yhteishenki. Ja näyttelijät Reni, ne toimii niin kuin ne olisi ollut aina yhdessä, vaikka tämä eka kerta, kun kukaan tekee hänen kanssa duunia, mutta toimii. Meillä on aina suunnitelma ja varasuunnitelma ja varasuunnitelma ja varasuunnitelma. Että meillä oli esimerkiksi tällä viikolla, me ollaan nyt täällä perjantaina ja meidän piti alun perin kuvata tämä keskiviikkona. Ja sitten kun me seurattiin sitä säätilaa, niin kun me seurataan joka päivä ja joka yö, niin me nähtiin, mitä oli tapahtumassa keskiviikkona, niin me viime hetkellä vaihdettiin keskiviikkoja perjantain kuvauksia, että me kuvattiin keskiviikkona enimmäkseen sisällä, että se meni tosi hienosti, ja nyt saatiin tämä upea sää tänne perjantaiksi. Meidän pitää kyllä olla varpaillamme, koska me ei olla tosiaan nyt missään Kaliforniassa, missä aurinko paistaa joka päivä taatusti, niin sen takia niin ollaan vähän varovaisia. Meillä on nyt mennyt hirveän hyvin tämän sään suhteen, ja sitten ensi viikolla me enimmäkseen kuvataan sisällä, ja tälleen, että oikeastaan nämä isommat ulkokuvat on tehty tänään. Meillä on sitten kuvauksien loppuun kohti, on tuolla niin kuin elokuussa taas isoja ulkokuvia, mutta toivotaan, että sitten loppukesä on kaunista, että ollaan aina varuillaan ja valmistaudutaan siihen, että mitä tahansa voi tapahtua. No mä oon semmoinen vähän niin kuin vastavoima näille kolmelle herralle, semmoinen ei niin kiva kaveri, eli ei maailman mukavin kaveri. No te olette nyt kuvannut täällä Viikissä, niin missä kaikkialla te olette kuvannut? Tämä on itse asiassa mun ensimmäinen kuvauspäivä ja kuvaukset alkoi tällä viikolla, eli tässä ihan pääkaupunkiseudulla ja tässä me pyöritään sitten sinne elokuun kuudenteen niin hujakoille. Kyllä mä luulen, että Renny tuo siihen nyt hyvin tämmöisiä aika yllätyksellisiä, ei spoilata vielä tai kerrota ihan niin kaikkea, mutta sieltä tulee aika hyviä tällaisia yllättäviä, mitä mä sanoisin, komedia action kohtauksia myöskin, että ja ne on silleen aika hyviä, kun käsikirjoitusta luki tuossa, mihin Mari Perankoski on antanut hienon oman kynän jälkeensä, niin näki heti niistä kohtauksista, vaikka ei ole nähnyt. Et kun pystyt lukemaan, niin silleen, että ei vitsi, tämä tulee näyttää hauskalta. Että siellä on sellaista, niin kuin Renni itse sanoi, että hän tekee tosi niin kuin suutjakkaasti ja hyvällä niin kuin vauhdilla ne kohtaukset, että se saa niinku siihen sen oman ohjauksensa näyttämään siltä, että se on niinku iso maailman meininki ja niinku jenkkityyliä varmaan tullaan toteuttaa jossain suhteessa. No mitä mieltä olet näitä Luokkakokous 1 ja 2 elokuvista aikaisemmista? Sehän jakaa paljon mielipiteitä, jotkut tykkää ja jotkut inhoa. Että ensimmäinen leffa sai 500 000 katsojaa ja toinen 300 000 katsojaa, että ne numerot puhukoon puolestaan veikkaan, että ollaan lähemmän ensimmäisen leffan lukuja tämän leffan kanssa kuin se toisen. No miten sä ootko jäänyt Renin mieleen, että kenties tuleeko sieltä elokuvan roolipyyntöjä? Kyllä Reni sanoi, että tähän kun lähdet näin, niin sit rupeaa tippua Hollywood-rooliin. Aivan. Viimeksi sanoit, että on paljon räjähdyksiä, niin tämä pitää olla räjähdyksiä, että elokuva on hyvä, niin tässä on varmaan myös räjähdyksiä toimintaa, vaikka saako paljastaa. Mä just aloin miettimään, että räjähtääks. Jos se musta on kiinni, niin ainakin tämä Sami Hedbergin traileri me räjäytetään, mutta katsotaan, kyllä tässä on räjähdyksiä, kyllä tässä actionia on. Actionia. Joo, tulee olemaan niin kuin todella, ainakin henkisiä räjähdyksiä. Renni pyysi rooliin, niin ei siinä ollut kahta sanaa, mutta totta kai tuli. Ja olen aina katsonut Rennin leffoja nuorena, Cliffhangeria ja Die Hardit ja monet muut, niin kyllä se ammattimies on.
Nythän me ollaan täällä Allassiipuililla ekaa päivää, että, ja sitten samalla on niin kuin elokuvan kuudes kuvausviikko jo, että aika pitkä matka ollaan tätä leffaa tässä jo tehty, ja nyt pitäisi vielä jaksaa puristaa 4 vikaa päivää. Mutta niin kuin pääsit katsomaan äsken lokaatiota, missä tehtiin, niin se on ihmeellistä, että mitä ne pystyy rakentamaan tämmöiseen Allassiipuulinkin. Et siellä on ihan uskomaton laivan sviitti, et en ole noin hieno sviittiä koskaan nähnyt. Kyllä se kannustaa tekemään duuninsa mahdollisimman hyvin. No tämmöinen ihan merkittävä osa. Tässä on tämmöistä sinkkuristeilyteemaa tässä elokuvassa, niin tämä mun henkilö Pilve nimeltään niin on siellä risteilyllä ja kohtaa tämän joukkion. Ja sitten siinä niin kun, sit on vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja semmoista. Tässä esituotannossa niin me tehtiin etänä suuri osa esituotannosta, että kaikki niin kun teki töitään itsekseen ja videon välityksellä niin kommunikoitiin. Ja sitten kun tämä tilanne parani Suomessa ja nämä rupesi höltymään nämä määräykset, sitten me ruvettiin tapaamaan tuotantotoimistossa tekemään yhdessä. Mutta aina meillä on semmoinen politiikka, että sisätiloissa aina pidetään maskeja, paitsi nyt kun mä teen tätä haastattelua. Ja tämä nyt on tämmöinen avoin navetta muutenkin, mutta sisätiloissa aina pidetään maskeja. Ja sitten meillä on tämmöinen koronavastaava meidän kuvauspaikalla, joka valvoo tätä tilannetta, että yritetään pitää nämä etäisyydet. Ja sitten desinfioidaan aina käsiä. Mulla on täällä oma puteli aina mukana. Tänä nyt varmaan ruokailun jälkeen voidaan taas ottaa hieman. Niin pidetään sitten puhtaudesta huolta ja valvotaan näitä asioita. Ja esimerkiksi niin kuin sanotaan näyttelijöiden kanssa, niin tänäänkin me tehtiin semmoinen kohtaus, missä kaksi näyttelijää on aika niin kuin lähekkäin tuossa. Ja mä keskustelin heidän kanssaan ja sanoin, että mennään sen mukaan, mikä teistä tuntuu nyt oikealta. Ja molemmat näyttelijät sanoivat, että me on nyt kuitenkin oltu ihan perhepiirissä ja me tiedetään, että meillä ei mitään virusta tässä ole. Että molemmat sanoivat, että mun puolesta on ihan okei, että ollaan tässä niin kuin lähekkäin. Ja molemmat olivat sitä mieltä, että se on teidän päätös, jos näin asian katsotte. Ja sitten tehtiin nämä kohtaukset. Ja se meni hienosti, eikä varmaan ketään pantu mitenkään vaaralliseen asemaan siinä. Ja tilanteen mukaan mennään. Ja sitten, jos on isompi joukko kohtauksia, niin katsotaan nyt just niitä turvallisuusvälejä ja näin poispäin. No, minkälainen rooli sulla on? Varmaan esität pikkupoikaa vai? Joo, Villeä, eli tätä Antin poikaa. Ville on vähän tällainen aurinkoinen, iloinen peruspoika. No minkälaista on ollut tehdä töitä Rennin kanssa? Minkälainen ohjaaja se on? Renni on aivan mahtava ohjaaja. Niin, no okei. Okay. Niin. Hän on aivan mahtava ohjaaja. On ollut ilo työskennellä hänen kanssaan. Tästä tuskin saisi kertoa. Loppukohtaus on sellainen, mistä mä tykkään eniten. Koska siinä mä saan tehdä jotain eeppistä. Mulla on ihan tiukka 28 kuvauspäivää. Ei taida olla yhtään vapaapäivää välissä. Mutta se on tosi siistiä. Siellä on moni kohtauksia, mutta tässä on niin kuin meille annettu tietyt ohjeet, että ihan kaikkea ei saada paljastaa, että pysyy jotkut salaisuudet, niin tekisi mieli hirveästi kertoa, että muutamasta kohtauksista enemmän, mutta siellä on hyviä juttuja. Hirveästi en voi paljastaa, mutta ollaan tässä siis semmoisia tytsyjä Reeta Westmanin kanssa, joita sitten tuo Sami Hedbergin roolihahmo vokottelee hyttiin. Ja niin, ei olla ihan mitään tavallisia tytsyjä, se paljastuu sitten myöhemmin. Mutta. Niin. No, miten päädyit tähän elokuvaan mukaan? Mä itse asiassa näin ilmoituksen jossain, olisiko se ollut joku Facebook-ryhmä, semmoinen casting-juttu. Ja sitten laitoin ilmoitusta ja self-tapeä ja vähän laitoin silmiä kierroon. Ja sitten mä oon nyt täällä. No minkälaista on ollut, kun on Renni Harlin ohjaajana ja kuuluisat komediamiehet tässä näin. No siis oikein mukavaa, että hirveän ihania ja mukavia tyyppejä, että ei ole tarvinnut yhtään jännittää tai sillä, että on hirveän kiva saada
työskennellä heidän kanssaan. Joo, Renno on ihan alusta asti tehnyt niin kuin omalla tyylillään tämän homman. Että aamulla kun me tullaan kohtauksiin, niin Renno on aina hyvällä fiiliksellä, toivottavasti kaikki vastaa. Sitten sen lisäksi hän rakastaa soittaa musiikkia ennen kohtausta. Et jos meillä on sellaisia kohtauksia, missä on vaikka 100 avustajaa, niin siinä tanssitaan ja lauletaan ja taputetaan 15 minuuttia ennen kuin aletaan kuvaamaan, että kaikki pääsee fiilikseen. Ja nytkin täälläkin, kun me ollaan niin kuin, ennen kuin hypätään sisään sinne sviittiin, niin soitetaan musiikkia ihan hemmetin kovaa, että kaikki pääsee semmoiseen tunnelmaan, että me ollaan sinkkuristelyllä. No varmaan päällimmäisenä ja aina ne tunteet ja kohtaukset mieleen, missä on säikähtänyt ihan hemmetisti, että Aku Hirviniemi esitti pyörtyvänsä yhdessä kohtauksessa ja löi nenänsä loppujen lopuksi semmoisen ravintolan pöytään niin, että hänellä tuli semmoinen vekki tuohon nenän kärkeen, tuli verta nenästä ja mä kattelin ympärille ja ajattelin, että liittyykö tämä tähän kohtaukseen, että onko mut jäänyt ehkä jotain käsikirjoituksesta lukematta. Mutta sen verran huolissa oli itse ohjaaja ja maskiryhmäkin, että mä ymmärsin, että tämä oli vahinko. Mutta onneksi luojan kiitos, meillä tuli sitten viikonloppu siihen väliin, niin jääpussilla Aku sai laitettu sitten nenän kuntoon ja sitten se maskeerattiin ja ei sitä nyt sitten sen kummemmin tässä näkynyt. Samin kanssa meillä oli semmoinen aika vauhdikas takaajokohtaus, mikä kuvattiin tuolla laivalla, niin siellä oli sitten laitettu vähän vettä siihen maahan, että saatiin hyvät valot ja muut näkyville. Ja me juostiin sitä 100 metrin matkaa siinä varmaan päivän aikana 15 kertaa, ja mä koko ajan Samin kanssa heitettiin läppää, että jompikumpi heittää jossain kohtaa pannut. Ja se oli sitten viimeisellä juoksukerralla Sami, ja Samin kepeä 120-kilonen ruho, kun tärähti täysin siihen betonilattiaan, niin kyllä mä hetken aikaa jo mietin, että jääkö meidän kuvaukset tähän näin, mutta sieltä se vaan nousi, vanha urheilija. Niin ei mitään, tommosia pieniä sattumuksia. No onneksi ei sen pahempia. No onneksi ei, mutta onneksi meillä on mukana sit myös Reni, joka on niinku nähnyt ja kokenut kaiken. Et kyllä me heti kuultiin sen jälkeen pari kolme hyvää tarinaa, että miten hänellä on urallaan käynyt niin, että näyttelijät on loukkaantunut tai jotain muuta. Että miten niitä sitten kuvataan, jos näyttelijä pystyy näyttelemään. Tulkaa leffaan ja toivotaan, että selvitään tästä koronaviruksesta. Toivon tietysti maailman rauhaa ja sitä, että ilmastonmuutos pysähtyy. Ja sitten taas mitä tähän leffaan tulee, niin tulette yllättymään, miten visuaalinen tämä on. Että on tosi Matti Erikäiselle. Hänet haluaa vielä mainita erikseen, joka on tämän leffan kuvaaja, niin se on tehnyt ihan valtavan hienoa työtä. Katsotaan nyt ihan tilanteen mukaan. Että sanotaan, että tämä korona on aika iso vaikuttaja siinä, että nyt ainakaan tällä hetkellä Amerikassa ei voi kuvata, Kiinassa ei voi kuvata. Että nähdään sitten, missä ollaan syksyllä. Että tietysti ilomielin mä viivyn täällä vielä sitten elokuvan leikkauksessa ynnä muissa töissä. Ja jos saat sitten työt vie mut muualle, niin sitten mä teen etänä näitä elokuvan niin kuin jälkitöitä, leikkauksia ja muita tämmöisiä juttuja. Mutta Suomessa on ollut todella mahtavaa olla. Tämä on pisin aika ehdottomasti, mitä mä oon elämässäni ollut täällä niin kuin 34 vuoteen. Ja mä oon nauttinut joka hetkestä. Ja tosiaan niin sanotaan, meillä on kesäpaikka on aina ollut tuo Haminan saaristossa ja siellä mulla niin kuin on juuret, mutta niin kuin sanotaan, että ensimmäistä kertaa mä nyt sen sijaan, kun mä oon nyt kaikki nämä vuodet niin asunut tuolla hotelleissa aina niin kuin Suomessa ollessa, niin on tullut semmoinen voimakas halu, että mä haluan oman paikan täällä, että mä voin aina tulla tänne ja kun tuo katala maailma kaltoin kohtelee, niin sitten voin aina kipittää tänne Suomeen takaisin nuolemaan haavoja, niin se on mun tavoitteena nyt löytää semmoinen todellinen niin kuin etappi täällä, joka olisi tässä sitten varmaan lopun elämää olemassa. Se on kyllä etelässä sitten, että kyllähän mä Lapissakin olen viettänyt aikaa, mutta mä oon kyllä sellainen niin kuin, mä oon meren ja saariston mies, että mulle se niin kuin tyyssiä on just tuolla meren saarissa enemmän kuin sitten jossain Lapin jängällä. Että sitä kaikkea luontoa mä rakastan, mutta jos mä nyt etsin sitä paikkaa, mihin mun sydän kuuluu, niin se on tuo merellä. Ja se on hyvä kysymys. Mun tulee ihan tippalintsiä, kun mä vastaan tuohon, että se on niin upea juttu mulle, että me saadaan tehdä niin kuin ekaa kertaa duunia yhdessä. Mun poika on nyt tarpeeksi vanha, hän on 22 ja mä oon ylpeä siitä, että hän on tosiaan niin sukeltanut tähän niin kuin täysillä mukaan ja tehnyt mut ylpeäksi joka tilanteessa. Mistä te tunnette toisen? Joo. Synnyin ja hän oli ukkini. Joo, mä oon tavannut hänet 4 tuntia vanhana ensimmäisen kerran ja on 11 vuotta sillä tavalla eletty yhdessä. Elikkä sinun roolisi on ukkirooli vai? No siis oikeassa elämässä. Kyllä tässä tapauksessa siis niin kuin huoltaja, auton kuljettaja ja kaikkea tällaista, siis se on niin kuin ollut tässä mun rooli. No se on mahtavaa tavata uusia ihmisiä, uusia mukavia ihmisiä pääosin. Tai ne on oikeastaan kokonaan mukavia ihmisiä.
Et ole vielä saanut elokuvan roolia, vai olisiko se niin tarjolla kohta? Mä kuljen täällä koko ajan ja toivon, että mut keksitään, mutta ei toistaiseksi ole ollut mitään ei ole tarttunut. No, miten sut löydettiin tänne näin? Soittiko Renni sulle sanoa, tutko tänne meidän elokuvaan mukaan? Mä olin pari viikkoa fiilistellyt possuasuista ja luokkakokous siitä leffasarjasta. Älkää kysykö enää siitä possuasuista. Joo, no niin. Kuitenkin. Mun iskän kaveri oli tässä tuottajana, jolloin se kertoi, että hei, tällainen mahdollisuus on, kun toi Kuura on vähän niin kuin tätä luokkakokousta fiilistellyt, että haluatteko tehdä tänne. Mikä tää on? Se on niin koekuvauksen. Joo. Niin mä tein, sitten siellä valittiin mut ja tässä ollaan. Tää on niinku mulle upea kotiin paluu. Mä olin täällä 34 vuotta sitten tekemässä Jäätävää poltetta ja nyt on palannut tänne kotikonnuilleni ja ihan mahtavaa. Suomalaisten ammattitaito on vaan niin kuin lisääntynyt niin paljon ja en vaihta sitä mun kuvausryhmää mihinkään. Mä oon Hollywoodissa ja Kiinassa tehnyt ihan aika huipputekijöiden kanssa näitä hommia, mutta näitä suomalaisia parempia ei löydy mistään. Aivan fantastinen. Suomalainen kesäluokkakokous 3. Mä en missään paikassa maailmassa olisi mieluummin kuin täällä. Nyt sitten jäädään odottelemaan, koska elokuva valmistuu. Alustavasti on kerrottu, että vuonna 2021. Ensi kerralla meillä on luvassa suomalaiset elokuvat, Seurapeli ja Neitiaika. Eipä muuta kuin elokuvarikasta syksyä teille mukaville katsojille. Moi moi!